epäkesko hiomakone. Tää on todella hyvä. Jos on isoja pintoja, niin tämän kanssa kannattaa asia hoitaa. Tämän näköinen laite. Ja virta tähän saadaan päälle, painetaan tuosta mustasta pyöreästä napista, niin syttyy vihreä valo tonne. Sen jälkeen se on käyttö valmis. Tuosta päältä kun painaa, niin lähtee laite käyntiin. Tätä on tarkoitus käyttää kahdella kädellä. Oikea käsi pitää varresta kiinni ja vasen käsi painaa tuon käynnistyskytkimen pohjaa ja pitää paikallaan kun hiotaan. Yllättävän tehokas laite, vaikka se on tuommoinen epäkesko hiontakone vaan. No ennen kuin aloitetaan hiomaan, niin pitää pölyn poisto hoitaa. Ja pölyn poisto saadaan päälle niin, että täällä on musta nuppi. Vedetään se kokonaisuudessaan tuolta tänne äärilaitaan, niin imuri käynnistyy automaattisesti ja se ryhtyy imemään purua sekä tästä laitteesta suoraan tuon mustan letkun avulla, että sitten tästä pöydän reikien läpi isoa putken pitkin, niin siellä on voimakas imu. Se imu myös aiheuttaa sen, että jos meillä on tänne isompi kappale, vähän niin kuin tämä on, niin se myös puristuu pöytää vasten ja se pysyy paikoilla ilman, että sitä tarvitsee käsin kiinni pitää. Turvallisuudesta se ei oikein kovin paljon ole, kun ne kädet pysyy kiinni tässä laitteen päällä, niin eipä tällä juuri pääse itseään loukkaamaan. Hiottaessa pyritään siihen, että lähes koko tämä hioma-alue, mitä tässä on tämä pyöreä kiekko, niin pysyisi kappaleen päällä. Ei mene kovin paljon yli. Muuten vahingossa me pyöristetään näitä reunoja, se ei ole hiottaessa juuri koskaan tarkoitus. Hiottaessa yritetään saada tasainen pinta ja varsinkin tämmöisissä laajoissa kappaleissa, niin se vaan suoristetaan. Ei tehdä todellakaan mitään pyöristyksiä sinne kulmaan. Meillä on eri laitteet sitten pyöristystä varten. Okei, kulkastusään päähän. Vedetään toi nuppi tuolta irti. Kestää muutama sekunnin, että imuri kiihtyy ja siinä alkaa kunnon imu tulemaan. Joo, nyt kohisee kyllä jo. Sitten ei muuta kuin nappi pohjaa. Ja kun lopetetaan, niin painetaan taas tuo nuppi tuonne aivan pohjaan saakka. Siellä on mikrokytkintä ihan lopussa, sen täytyy katsoa, että se varmasti tulee ja nyt kuultiinkin, että imuri sammui siellä. Liike hiottaessa on koko ajan, ei saa pitää paikalla, vaan se on koko ajan joku tämmöinen elliptinen liike vähän liikkeelle. Me ei tehdä monttua siihen eikä jätetä mitään uraa sieltä. Se on siinä.